Hyvää iltaa. Onneksi ei ollut Tonin suuri päivitys siellä, koska ei tullut mielenkään, että tosiaan videopelit uudemmat sellaiset pitää kannattaa tsekata, onko siellä tullut päivitys, ja kun niitä aloittaa pelaamaan. Mutta joo, onneksi ei ollut kuin pari minuuttia. Huh, hyvää iltaa. Totta, vihdoinkin. Tätä peliä mä oon himoitellut jo, no, sen julkaista asti. Ai, nyt päätin vihdoinkin, että nyt on aika. Offline play, koska hyi ihmisiä. Ai, Mario Party. Mä viimeksi on pelannut striimissä Mario Party 4. Silloin mulla oli se Mario Party looks familiar, doesn't it? It all started with the screen pipe, the journey to become the superstar. Maybe you even forgot all about it, that's okay. It's been such a long time after all. Yep. Travel through this pipe and that journey begins again. Cop! Finally I made it. I guess it's all up to me. Where is everybody? It's almost time. It has been such a long time that it seems the Koopa Troopa is a little nervous. First, I want to say thank you all for assembling here. Using this pipe, we can set off on an adventure. Let's decide who will beat Superstar. I think we'll be able to go to places you remember, places we haven't been in a long time. There's no time to waste. Let's get going to the world of Mario Party, old and new. Yahoo. Mario Party Superstars. Mikael, morjesta. Hetkinen muuten. Mukaan mulla toi chatti tuolla ihan näkyvissä. Kai se siellä on. Hetkinen. Joo, mitä on sanomassa? Niin. Niin, kun mä pelon Mario Party 4. Ja sen Mario Party 4 lopussa mä sanoin, että mä pidän pikkutauon. Pikkutauon ennen kuin menen 5. En ole vieläkään pelon sitä 5, mutta se pikkutauko, se oli vuonna 2019. Tai mä kävin katsoa streamtaa, ainakin se tallenne oli sieltä vuodelta. Ja. Tämä venähti, siis ei jotenkin tunnu, että se olisi niin pitkä aika. Jos mä niinku kysyttäisin, niin mä kuvittelisin, että se olisi viime vuodet. Tässä tuo chatti on jotenkin väärin tuo. Mutta onkohan mun... Onkohan siellä väärä osut? Siellä on muuten varmaan maratonin. Tuon Suomi-striimien osoite siellä. Noniin. Nyt on varmaan oikee. Joo, mitä mä olen? Jotain mä höpötin. Mario Party pitkä aika. Nyt vihdoinkin tämä peli tiivistettynä. Too long didn't read it. Yes. Mou, onko mulla oma tänne vähän kova? Little memories from past adventures or check your record. Tätä siitäkin just hyvä. Just ku. Tämmönen paluu tän sarjan pariin, niin. Koska tämähän on siis kokoelma. Aha. Ihihihi, what a surprise seeing you here. You're new around here. Let me show you something in the... Niin, no ennen kuin se selvä, niin. Mä yritän saa ajatuksen loppuun. Vaikka hukkasin mä sen jo. Mä ehkä hukkasin jo. Mut niin, siis pelata niinku näitä vanhoja pelejä. Paikassa tässä on... Ne mapit on vanhoja, 1, 2, 3. Mut tässä on minipelejä myös uudemmista, mitä mä en oo vielä pelannutkaan. Joten... Siinä on sekin, mutta silleen... Tämmösen pitkän tauon jälkeen hyvä tapa palata tän sarjan pariin. On mitä mä yritin sanoa.
Joten siinkin mielessä se Koopa Troopan It's Been a Long Time oli aika osuva. This is a Mario Party card. It's a mystical card that tracks your adventures. You can customize it to your liking right here. Go ahead, give it a personal touch. Okei. Okay. Ah, okei. Okay. Edit, okei. Okay. Kolmonen. Ei niin, täällä on enemmän. Kolmonen silti. Wow. Se Switchin peli ei oo täällä. Miksi se on täällä? Okei, no koska sen pelit ei varmaan ole tässä pelissä mukana, varmaan sen takia, mutta se kysyy, mikä on mun suosikkosarjasta, se ei oo, kun mun on kolmonen mun suosikko, mutta mä en oo myöskään pelannut 5, 6, 7, 8, 9, 10, enkä Game Boy Advance-peliä, sekään ei ole tällä listalla. Sitten täällä ei ole myöskään DSM-pelejä, 3DS oli vähän mun kokoelma. Mutta okei, jälkeen niitä minipelejä tässä on varmaan sen takia, se on se syy, mutta silti. Mutta joo, mä sanon kolmannen, koska... No itse asiassa... Mä oon 6. Itse asiassa hiljattain tuossa... Testasin... Oliko se 6 vai 7? Mun mielestä se 6. Oliko se 7? Saattaa olla 7kin. Ihan sama. Oltiin kaverilla Novassa ja siellä oli... Kaverin tyttöystävä oli hommannut viiniä sille... Eikö niin, se oli viillä aivan hetkenä. Sittenhän se ei ollut... Sitten se oli 8. Se oli 8. Joo. Mä jotenkin muistin, että päättiin GameCube. Viillähän me pelattiin. Ihan sama, se mä taas poikkean aiheesta. Kolmonen. Favorite boardi. Mikä olisi mun suosikki boardi? No mä oikein osaa sanoa. Nämä on isoja päätöksiä. Ei tämmösiä noin vaan. Tää kun striimi meneekin. Siis Spaceland on kaikki. Siis, Spaceland on kaikki suosikki. En mä tiedä onko se... Horrorland. Tässä on niitä tansseja. Oliko tässä mitään ihmeellistä? Tää on... Konsepti on hauska, mutta se on sitten vähän outo sillä omalla tavalla. Oliko tässäkään mitään spesiaali? Ei nää on helppoja päätöksiä. Tää on Horrorland vaikka. Niin paljon valintoja taas, mutta... Favorite minigame. Se on paljon pelejä, mitä en ole varmaan nähnytkään, mutta... Tai nähnyt mä oon varmaan suurimman osa, vaikka en olisi pelannutkaan. Kun mä sen verran Mario Party-kontentti on nähnyt, no niinku muuten. Mikä olisi mun suosikki? Gual. Ei ole helppo. Tää alkoi alusta. Okei, katsotaas nyt. Siellä on Bumper Balls. Ei. Bounce and Drowns. Trace. En nyt heti nähdä mitä kaikki, mä oletan, että on, kun tässä ei varmaan kaikki pelejä kuitenkaan, tässä on nämä pelit varmaan, mitä tämä kyseinen kokoelma sisältää, niin samalla spoilaan ne tässä silleen. Ei katsi. Mä nyt jotakin, kyllä mä nyt suurin piirtein
Mä etin itse asiassa yhtä, mikä mä käsittääkseni pitäisi olla tässä. Tämä, Dunkin Donuts, tämä on siisti. Ah, okei, okay, mä otan useamman, okei, okay, okei. Okay. No, sit se tietysti tuli vaikeet yhtäkkiä. Sitten tästä tuli vaikeampaa, että pitää valita enemmän kuin yksi. Tykkääkö mä mistään Mario Partin minipelissä? No, vaikka Mushroom Mix-up nyt ja sit vielä kaksi vai? Toi on ihan kiva. Ja. Me ei voi pelaamankin päästä. Toi on hauska. Favorite character. Hei. Okay. Missä on Rosalind? Mun valinta oli Rosalind kohta. Siis Luigihan perinteisesti 1, 2, 3, 4 pelattiin aina Luigilla. Mutta koska Rosalind on tullut tän sarjan, niin come on. Sori. Sori vaan Luigi. Täällä mennään. I see. Alright then. Don't forget that you can change it here anytime. Huhhuh, mä voin vielä muuttaa mieltäni sitä streamin jälkeen. Miettiä, kun olen nukkunut yön yli, että mikä on oikeasti mun lempi pelimappi. Okei, okay, mennään pois näistä. Alright. Sitten. Mount Minigames Mario Party. Friend house, please. Option house. Tästä on option se. Para. Tärkeimmät asiat. Ei minipeleissä mitään väliä. Fast. Huh? Fast. Background music. Ah, tää voiks tavata niinku retroja. Niinku jotakin uusia versioita. Mitä on paino? Niin, Bors Your Blade on, niin mä voin vielä valita vai? Okei. Okay. Oh well. No, kyllä mä olisin moderni silti pitänyt, koska täytyy nyt ekaa kertaa ainakin kuulla mitä ne on. Okei, okay, mennään sit oikeesti pelaamaan. The adventure to decide the superstar is about to begin. I'm getting excited. Do you know how to play? Kerron. Joo. Kyllä. 20 kolikkoa maksaa. All set. Mä toivon, että se olisi valinnut sulla suoraan mun Rosalinnan tuolta, kun valitsin sen lempihahmoksen. Ei pitää painaa monta kertaa nuo. Mitä saa muuta yllä? Donkey Kong pitää aina olla. Varjokin mulla on yleensä... Mitähän muuta yleensä on ollut? No pitää olla sitten... Mulla taisi olla... Donkey Kong varjo taisi aina olla mulla ainakin. Sitten oli joku neljäs joku kuka vaan. Vähän muistelin, että mulla semmonen oli silloin, kun mulla oli tämän Mario Party sunnuntai. Mistä Daisy? Okei. Okay. Shuffle. Ei, älä shuffle. No. Luultavasti puhuttiin vaikeista asioista, mutta okei. Okay. Vähän, että se varjo oli... No itse asiassa Daisy kysyi minun keltainen, mutta ihan sama varjo on ehkä enemmän keltainen.
Jees. Laitatko vaikeus sen nytte? Mitä pitäisikö mennä? Mistä nyt edes hardille? Aloitetaan tuolta. Easystä. 15 turns. 45 minuuttia. Me aloitais pelaa vain yhden pelin tänään. Tossa tulisi tunnin setti, mikä olisi varmaan ihan jepa. Joo, mä aloitin 2 vuoroa ihan jees. Bonustarist, joo, ne on hauskoja. Ne voi olla pretty funny, ha? Joo, kerro ohje. Okei. Okay. Niin, täällä on tämmösiäkin valintoja. Voin valita paikan skilliminipelejä. Eikö me all types? Mitä on family? Koko perhe voi. Young or old. Tässä mitä tarkoittaa? Ei tule mitään K18 minipelejä. Action. Okei. Okay. N64 peliä, GameCube peliä, okei, ja skilli meni peliä, tekä ei varmaan RNGtä. Joo, all types, ihan hyvä. Let's go. We made it. This is Yoshi's Tropical Island. Ah, kaanista N64 kuvaa siinä. Yoshin vanhat valokuvat. Long ago, a passing superstar met some Yoshis stranded on these very islands. Tässä on ihan oikeata lorea tässä, hurjaa. The superstar stepped up and saved those Yoshis. What a hero. Oh, siinä oli oikein kuopa käsi sydämellä siellä. The kindness of the superstar meant a lot to the Yoshis. It meant so much that they stayed here, hoping for another superstar to appear. They've been waiting a very long time, but today is their lucky day. It's time to find out who's the next superstar. Let's go. Let's get to it. But now that we're here, I got some business to take care of. I see you later. Okei, mua, sorry, pitää mennä. Toad's in charge from here on out. Luota tähän ne. Aha, sinne menit. I have some business. You got it. I guess it's up to me to be your guide. Oh, onhan sen nyt kerron, onko se mitään erikoista. Great, then let me explain. This is Cantaloupe Island. It's tropical paradise just bursting with fruit. Moi. This is Watermelon Island. Look over there. Bowser's catching some rays. Two bridges connect the islands. Pay that warm's fee and you can cross. There are Yoshis everywhere. They seem to be keeping an eye on us. First we'll decide the turn order. Okei. Okay. 7-1-4-9. Yes, me aloitetaan. Rosalina's first. Okei, yhden asian mä tiedän pelistä. Missä on tarrat? Missä on tarra? Ei nyt ehkä vielä. Tikus, tuohan ne onkin. Yes! Alright, now where's the star? No. Aurinkseltä vaan rauskoja. Moikka Furetti, niinpä. Molempi. Iltoja, mitäs Furetti?
be sure to collect coins as you make your way over here. Tarat, nice. Ah. You should be all set, so let's get started. Oh, good luck and have fun. Let's go. No. Ai, Mario Party. Mitä se tähti nyt tässä on? Vievä board. Se on tuolla, eikä mä haluun mennä ylitte. Sitten tässä oli muistaakseni noi huutomerkit. Ne vissiin vaihtoi noitten paikkaa. Bowser ja tähde. Ja oliks tänkaan nyt se, että tää maksaa joka kerta? Joo, increases, okei, joo. Eli... mä voin pelata tän silleen, että... niille ainakaan tähteen varaa. Tai niin. Mut sit menee munkin rahat, mut muita voi ottaa minipeliä, siis se kummempaa. Mut ehkä menee tunti viitoselle. Katsotaan. Koska nyt... ei, sit ei pääse, kun niin pääsee. Pääsehän nyt ne ylitte siitä, joka kaikki jos haluaa, mutta... Up, ja sinne meni loput kerrat. Ei se mitään, me voitaan vain minipeli. Tässä hengällä kun parin tunnin päästä olisi raidit. Oho, raidipäivä. Vai onks joka päivä raidipäivä? Oho, mitä tää... mä katson hetken muualla. Okei, se saa jonkun custom blocki. Okei, no se on no hätä. Digimon Rannekkeessakin... saa nyt otuksen kehit. Oi nais. Mimmonen se nyt on sit ollu? Tuleeko sit just niinku... hei, mä haluan tehdä chat... no joo, mä oon chatti vaan huonosta paikkaa. Tossa ei ainakaan tuu Daisyn tielle, niin pistetään vähän korkeamaan. Niin tuleeko se niinku askeleiden perusteella vai? Niinku se kehittyminen pelkästään vai? Vai onko siinä muutakin juttu? Okei, okay, mä oon ilmeisesti muita vasta, okei. Okay. Elikkä... joo. Mä en antaisin vaan, okei. Vau. Kaksi musta pientä loikkaa, ei täysin... vau. Hard CPU. Noo. Ai, mun piti zoomaa Donkey Kongin teis. Alright, mutta mä tarvitsen silti rahaa, mutta tässä on vielä aikaa. Lucky Space. Tässäkin voisi tulla rahaa. Sure. En ehkä mitä mä just nyt tarvin, mutta ei se mitään. Mä tarvitsen vaan seuraa minipeli voittaa kans. Ai niin, stickerit. Ah, tää online, kun pääsee spämmiin näitä, niin ai että. Se on mitä mä odotan. Ei nyt ehkä CPUnkaan ole niin hauskaa, mutta... aha, custom dice blocki. Kävelyjä tiettyjen muotoihin tarvii trofuja, mitä saa tehtävissä. Esimerkiksi lyhyitä istumaan nousee, pancheja yömä saivitse. Oho, kaikki vasta varjo. Myös pieniä automaattisia matseja pitää vetää, mitkä triggeröityy NFC-laitteella koskettamalla. Okei. Oh boy, mites tää toimii CPUn kaata peli? Pitää vaan mennä piiloon, joo, mutta onko siinä taktiikka CPUta vasta? We'll see. Hetkinen, Aakin teki jotain, se luki. Ai kun niin joo. Se voi tänne. Se joku nuo läppöntä oli, mutta...
Hyvä. Come on. Okei, hyvä. Mä painoin kyllä tonne, mutta ei ehtinyt vissiin enää vaikuttaa. Okei, nyt meidän pitää olla vaan eri paikassa. Ei ole väliä miten, mutta kunhan me ollaan eri paikassa. Kunhan se yksi meistä eri paikassa. Ei haittaa, kun mut saatiinkin se, että yhtä. Eli mulla on tarpeeksi rahaa tähteen. Pam pam pam. Eli. Katsotaas. Joo, ei. Hys. Tähti on ihan tossa noin. Mietin, kun voisin oikein varmistaa. Hetkinen, siinä on hetkinen. 7. Mä en tarvi periaatteessa, mutta mä olisin varmista, ettei käy mitään hassu. En mä usko, että tarvi. Siellä on kohta buu-paikka tulossa. Ja mä et sanon toisaalta vaan sieni. Käytän sieni. Sitten tarvitaan 2 nopalla. Joo, en ois saanut tähteä vielä. Tai ilman sientä. Ja sit siinä olisi voinut kuitenkin tämä hassu käydä, joku varjo hyppää huutomerkin päälle ja tähti vaihtaa paikkaan. Niin. Ehkä oli ihan fiksu käyttää. Okei, 2. Okei. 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 Okay. Mä luulen, että se käytiin 2, että se olisi mennyt siihen homma. Mun mikki on vähän tippunut. Hups. Se on melkein mun sylissä tää mikki, kun se on valunut tonne alas. Mä vähän nostan sitä. Niinku just näin. Tää olisi käynyt, jos mä en olisi käyttänyt äsken sientä. Joten hyvät käytin. Ai vitsi, kipä olla Mario Bartin. Siis mulla on tullut, mä viimeksi striimasin viikko sitten. Ja sit on taas, en oo jaksanut pelata mitään koko viikkoa. Enkä jakso sitäkään, ei oo vaan jaksanut pelata videopelejä. Mulla on päivä tullut vähän sitä, että töistä tulee kotiin. Sit me, vielä siinä vaiheessa on usein, että nyt tänään voi striimaa jotain. Sit syö ja sit vähän lepää, että otan joku pienet nokosit ja striimaan illalla. Ja sit vaan, ei jaksa tehdä mitään. Ja. Tänne Mario Party voisi olla ihan kiva tämmönen. Edes tämmösiä mini yhden rundin pelejä, niin tää on ihan kiva tämmönen. Vaikki mitä muut jaksaisikaan nyt. Nyt on vähän semmonen, en jaksa videopelejä hetki. Okei, shift, wait, mash, A, break. Okei, okay, Donkey Kong on mun kaveri. Miten tulee aina töissä fiilis, että olisi kiva pelata sitä, mutta sitten kun pääsee kotiin, joo, ihan lahnausta, joo, siis mulla on ihan sama, usein joskus yhden aikaa töissä, pääsee yleensä, tai vähän normaalisti 2, niin yhden aikaa töissä, mutta vitsi, tänään on vähän pirtempi kuin normaalisti, tänään kun pääsen kotiin, niin sit striimit päälle, tai pelaa vaikka jotain, tai ihan mitä vaan, mutta sit kun tulee kotiin, niin se katoaa täysin, tulee semmonen täydellinen niin kuin väsymys.
Kenen mulla on pölli? Donkey Kong tai Daisy? Donkey Kong, silloin eniten. Eikä siinä tässä kohtaa oikein sen taktisempaa merkitystä. Toki Daisy, oliko se tuolla toisella puolella? Missä tähti on? Siinä mielessä on Daisy olla fiksu, mutta oh well. Oliko tällä viikolla yksi ekstra vapaapäivä helatorstan takia, josko silloin sitten? Hetkinen, pakko tuonne mennä. No nyt ei maksa täällä vielä. No ei, maksaa yksi kolikko vaan. Se on niin helppo aina haaveilla, mutta kun pitäisi oikeastaan alkaa tekemään jotain, nyt ei pysty. Joo, moratermis. Sitä se vähän ojuu. Mutta se on siinä vaiheessa just niinku viimeinen tunti töissä, niin siinä on just tätä energiaa, semmoitte, että tänään jaksaisi vaikka mitä tehdä. Mut sit kun lopettaa sen niin se työnteon tai lopettaa tekemisen, niin sit just lahnoutuu. Hei vain tosiaan termis. Team Varja. Tän takia olisi mennyt... Ei kun siellä oli silti varaa, hyvä. Versus Space. Nyt sillä olisi varaa. Niin. No olkaa hänellä jos massi. Varjo oli ja Donkey Kong. Bounce and Drowns. Okei. Okay. Big Jump. During... Okei. Okay. Ah niin, big jump. Okei. Okay. Okei. Okay. Kaikki pyö... Eiku niin se alkaa vaan noin. Mä rämpäsin vaan pyörähtämistä. Niin. Olikin vaan toi start. Oi. Ei. Ei. Ei vittu. Saakeli, vari. No. Eipä nyt oikeastaan hirveästi puuttunut mitään tilannetta. Varkinaan kun no okei, varjolla ei ole enää nolla rahaa, sillä on 9 rahaa. Muuten tilanne melkein sama. River Riders, Mario vastaan kaikki. Collect coins. Okei, otan tää peli, joo kyllä. Siinä nyt mun vireistössä on just sitä, mä tuijotan tuota minipelidemousta tossa noin ja sit mä niinku menee oikeesti 5 sekuntia tajuta, että aah joo, tää on videopeli. Hei. Mario saanut kaikki rahat näin. Okei, Daisy ota se yks ees. Oh boy. Hei. Emme tonne pääs, kun ei Mario anna meidän mennä sinne vaan Daisy. Haas se sieltä Daisy. Hyvä. No joo, otan tää. Kaikki voittaa peli. Varjo voitti vähän enemmän, mutta kaikki voitti. Okei, War 5. Hetkinen. Joo niin, tähti on. Tähti on edelleen siellä, joo tietenkin joo, kyllä. Aitemme mulla on sieni taas. Niin mä saan tossa Lucky Space. Käytä se.
ehkä vitonen tarvittais, niin saadaan... Yes, saadaan toinen tähti. Ei nyt Daisyä pitäis komennella tuolla. No, kun se vähän pitää varmistaa. Vähän pitää komentaa. You got a star. Hei, hiddeni. No, olis voinut olla tähti. Olis voinut olla tähti. Oho, sieltä tuli kymppi. Pearly... Oh, come on, olis voinut Pearly Daisynkin rahat. Ai, mitä mashaa. Mä huomaan, että siellä oli mittari. Mä vaan mäsin semmottiin normaalisti semmottiin. Sit mä näin sen mittarin, mä tahti koveni heti. Taipusin, että se oli se, mutta en ehtinyt täyteen saada sitä. Wario time. Okei, okay. Seit sen Donkey Kongin, koska tietenkin seit sen Donkey Kongin. Ah, Wario on samalla kuin niissä vanhoissakin peleissä. Se ei sitä kiinnosta sijoituksesta tai mitään, se vaan... Se vaan aiheuttaa hämmennystä. Sitä ei kiinnosta se oma voitto tai mikään muu. Ja tuli vähän tönttä se vielä sitä. Tämä on niin kova. Sitkin saa sitä massia. Bonus minigame coins kertaa 2, okei. Okay. Manor of Escape, mikäs tää on? Aa. Tää on Mario Party 9. Tuolla ylhä tosiaan noin Mario Party. Eli ei noille pelannut tätä Mario Partya. Mutta siis jo pitäettiin vaikea ovi. Ja okei, okay, siis joo, okei. Okay. Tää on niinku Fall Guysin se ovipeli. Hittu, Varjo vetää ykkösel kaikki vai? Hyvä, ei sentä. Jes, mä olin eka. Just niinku Varjo oli ihan mun hamehelmas niinku kiinni. No nyt on taas varaa tähteen. Tilanne on ihan lupaava. Yes! Tult vielä massiin lisää. Me ollaan vähän tämmösiä pieni massikeisareja. Mä tykkään, että tässä on paha Lucky Space. Siitä vielä 10 kolikkoa tai jotain parempaakin. Dice blokki olisi itseasiassa keis. Tai sitten on custom dice blokki. No, 10 kolikkoa riittää kanssa. Täällä meillä on varaa 2 tähteelle, että käy mitä ihmeellistä. Mutta siis mitä mä olen sanomassa niin. Tykkään paljon enemmän, miten tässä noin. Ja se kosti varjolla se aikaisemman. niin, kun siinä Switchin toisessa Super Mario Partyssa, kun siinä oli täältä maksaa vain 10, mikä on ihan liian vähän. Siinä ei oikein rahalla hirveästi merkitystä. Kaikki oli ihan halpaa ja helppoa. Paitsi siinä yhdessä kentässä siinä rahakentäisyydessä, niin siinä on ihan siistiä. Jampe, morjesta! Mutta on niinku 20, vaikka se on vain 10 enemmän, mutta se on se yllättävän paljon voi vaikuttaa. Ekonomia. Taas kaikki vastaan Varjo. Onko tää kolmas kerta, kun mä kaikki vastaan Varjo? Vai riittääks kolmaskaan? Okei. Okay. Tässä ground poundata, okei. Okay. Onko täällä korkeuden mitään väliä? Mä
Tää on Mario... Tää on Mario Party 1, joo. Mä oletan, että täällä korkeudella on merkitystä. No oikeastaan se pitäisi ajoittaa silleen, että se on ton veden alla justiinsa, niin sille kai. Riittääkö vaan, että mäsätä? En ole varma. Come on. Mario mokaa nyt. Hyvä! Tää on vaan kaikki bullii Vario. Saatiin kerran Vario, kyllä voittikin. Tää no niin, se oli se rahapeli, minkä se voitti. Ei ole voittikin, mutta olisi, en mä muista. No 20 tarvitaan, eikä mitään hätää. 10, okei, puolen välin päästi. Mä ajattelin, ei vielä tarvi huolehtia siitä. Lucky Spacekin siitä vielä. Ja tuo, niin item shopping, onks tää mitään siisti? Sitten taas custom dice blockin, double dicein. Warp block. Tämä voisi olla aika hassun hauska, mutta kyllä custom dice blokki. Sillä pystyy leikkiä eniten. Ja täällä mä saan suoraan sen tähden, jos mä haluan. Mä enkä halua käyttää siihen. Ja tässä voidaan saada toinen. No sit voisi käyttää, jos toinen saadaan. Mutta... No, kolikoi. Periaatteessa saatiin toi custom dice blokki vaan puoleen hinta. Itseasiassa, mitä siis mä oon 12, no itseasiassa, no joo, kuitenkin suurin piirtein niin. Okei, okay. Ei, Donkey Kong, ei! Senkin. Tää voi fast forwarda, hyvä. Senkin Donkey Kongi. No joo, ei meillä oo mikään hätää, mutta... Perkele, no päätti, fuck you, Vario. Oh. Vaitsi mä voin mennä custom dice block. Ah, mä oon mennyt tuohon vaihtanut paikat uudestaan. No. LED-isteistä jo. Kymppi. No ei tehnyt. Ei se mitään, mä teen sen sille, patsit, jos mä teen sen, niin Daisykin saa sen. Mut haittaaks se? Mä saisin kolman, niin sais ensimmäisen. Mä tekee ne pick up put down. Elikkä mä pistän kakun päälle ton, okei, okay, jes. Yritin rämpätä, kun missä se ensimmäinen on, oh, no. Okei. Okay. Olis voinut käydä pahemmin. Oh, taas mä... Okei. Okay. Oh, huu, okei, okay, oltiin johdossa. Mä kämmäsin sen mid-gameissa aika pahasti, niin pelkäsin pahinta, mutta... Mä voin tosiaan vaihtaa sen. Mut sitten... Ah, mut sit Donkey Kong ja Daisy saa se. Eikö Donkey Kong... Eikö saa molemmat saa? Eikö ei saa, koska se vaihtuu tällä vuonna... Mut sit ei niin saa tottakai sen silti, mitä mä ajattelen. Ah. Onks se vörtti? Onks se vörtti? Vario ei saa yllätys, koska bulli Vario. Tai... Mä voin kokeilla heittää normin toivo pientä. Ja ensi vuoro käyttää sen. Sitten jos tulee hetkenä... Ne onks siinä 10? 10 on vissiin Bowseri. No se on... Niin, 1/10. Joten... Hyvä. Just näin. Yes.
No, ei tarvitse käyttää sitä. Daisy saa tähden, niin ei tarvitse käyttää custom blokkia. Ja Donkey Kong ei saanut anywaysta, niin on sekin jotakin. Taisi Daisy heittää nyt ykkösen. Who knows? Ei sentäs. Lucky Space vielä. Okei, siis laitan periaatteessa puoleen hintaan. Tosiaan tätä meinasin nyt silloin tällöin pelailla. Pelataan taas yksin pelit niin kuin pelattiin vanhojen pelin kanssa. Tässä on myös se online, mikä pitää ehtomaan tsekata. Mut eka pitää niinku ensinnäkin kehitellä jotain kaikkia trollaus-stratseja. Pitää opetella nyt pelejä semmottiin. Ja sit semmosia trollaustratseja, missä niinku edes voi tulla merkitystä, vaan kunhan on kusipä. Semmosia stratseja pitää kehitellä. Häp, jekutti, perkele. Oo. Oo. Voi. Sinne meni. Mitä mä olin tarvassa? Niin, trollaa stratseja pitää kehitellä. Sinne tarvii vissiin. Näitä vissiin, mitä mä ymmärtän, näitä aukeaa vissiin enemmän myöhemmin. Ja se on tietenkin tärkeää sen takia, että pitää löytää hyvät tarra, millä trollata. Voi, tässä voi muuten peruuttaa tää. Mun mielestä siinä Switchin siinä ja kas siinä, mun pitää miettiä mikä tän nimi, kun tää on Superstar. Se on Super Mario Party. Tää on Mario Party Superstar. Tai miettii kumminpäin mikäkin. Niin. Mä voisin käyttää custom blokki. Mä en periaatteessa tarvi sitä, mutta jos mä osun tuohon huutomerkkiin, niin mä menen tähden. Joten ehkä mun on vaan fiksumpi käyttäis. Ja kympin mä pääsen Lucky Spaceen, minkä mä saan sillä custom blokilla suoraan. Joten heitän se. Hyvä, tori saada uusi custom blokki sieltä. Noin. Kellosura ei lähtenyt, niin seuraava looginen vaihdos on kusipäinen trollailu, jep. Se vähän joo. Ai vitsi, pitäis sitäkin kyllä taas pelailla. En mä tiedä striimalle, kun mä sitä ainakaan hirveen usein, mut pitäis ihan itseksinkin pelailla, että sä sun lokattuu nyt juttui. Kun sinne tulee aina viikon, vaikka pari viikon välein unlokottavaan. Pitäis sitä sen takia edes pelailla, jos ei muut. Tuli käyty tossa ihan oikeasti keilaamassa myös. Ei niinkään peliin innoittamatta, mutta sattumalta kaveri kysyi. Juurikin olin kovasti harjoitellut tuolla. Ei ollut ihan auttanut harjoittanut. Ai, nyt hitteblokki löytyy. Okei. Okay. Oh no, nyt voi. Oh no, Bowser, älä, ei mitään kommunismia tähän, kiitos. No.
No okei, okay, kaikki tätä kympi siitä sotta. Mulla on rahaa. Sen kun viet. Okei, okay, Donkey Kong ei itse ainakaan rahaa. Donkey Kong oli itse massikeisari. Tää on vieläkin, mutta... En mä edes tajunnut, missä välissä noin paljon rahaa saa. Joo. Ja taas varjo vastaan kaikki. Ihan koko ajan. Moneybell ohja, raha. Raha, ekonomia muuttuu. Tai miten muuttuuko se, mutta kaikilla on massia tämän jälkeen. Mä en luota, että noin pitää ton puolelle. Mä pidän tän puolen. Toki varjoakin pitää tän puolen kyllä. Mä oon tippoin myyhtäkään. No, mä pidän koko rada. Okei, nyt tuli noin takaa. No, 18-16. Meillä on kaikki omassa keisarissa aika lailla. Ja varjo, niin kuin kaikista niitä. Huhhuh. Eli nyt jos tulisi joku kommunismi, niin ei haittaa se. Ei juuri muuttaisi mitään. Toki se all time kolikkomäärä bonustähti, niin... Mä en tiedä mitä kaikki bonustähtiä tässä on, mutta tässä on vissiin erikseen voi valita jotain classic. Tähtiä sun muuten. No on joku biifi keskenään. Kyllä ne lähettää toisilleen tuota noppaa koko ajan. Varjo ja DK. Niin joku biifi. Niin vissi tässä on vähän niinku... Onks se niinku Classic Stars ja kaikki tähdet ja jotain tommosia tässä kai on. Mä en niihin nyt en perehtynyt sen enempää. Item bagi. Aha. Tätä netissä. Tadaa, tai mitä vaan. Okei. Okay. Se keksi mahdollismääräistävä ääni ja hitaasti toat tuleekin siellä seuraavassa. Okei. Okay. Herrojest! Apua, mitä? Mitä se tapahtuu? Mä just mietin mitä tuolla trollailla on varjopari, se sieltä tulee joku raide. Onks tää se kalavale, että Mario Party paras tapa ylläpitää kaverisuhteita? Suomisterin palaverin raidi, Teres Saperi, Tsuhna, Leijona, Ervasti, Ooka ja Pugi, Afro ja Prasti ja Alex Santtu. Tämmöistä trollailla, kyllä sä tiedät. Oi, tervetuloa katsomaan Mario Partia. Hommasin tän pelin, tässä tuli tänään postissa. Ja tutustunut vähän, millainen on uusi Mario Party. Uusi vanha Mario Party. Täällä treenataan vaan niin, tiedätkö sä, saman päivän kun sä pistit, että hei, pitäisikö pelaa Mario Party, mä olin laittanut just aikaisempana iltana tilauksen, tilannut tämän peli, niin kuin, sattumalta juuri. En sen takia ostanut, mutta oli just päivää ennen, ja sieltä kohta tulee niin vishii, mutta terve artsiperkullekin. Tässä on tosiaan ykkösen, kakkosen ja kolmosen mappeja, mutta myös uudempien pelejä ja minipelejä. Mutta joo, kaverisuhteita, pyh. Mitäs me niistä, kun tätä voi pelaa yksin. Mitä tästä jää? Mä en nyt katson ohjeen yhtään. Okei, okay. Finish. Oltaan vissiin loppu. Okei, okay. Me voitettiin. Okei.
sitten hämmenistä, mä en lukenut ohjeita, mut voitettiin. Oho. Laittaa palaveri. Miten tää peli ajetaan? Niinpä. Hetkenen, 17 tähdellä. No, ei oikein. Noppaa vaan. Ei oo mitään muuta, mitä voidaan tehdä. Hei, mä voisin kyllä pölliä Daisyn tähden. Mut se on vaan, se buu on tuolla, mut... Ei se oikein vörtti, 3-1 ja 0-0, mutta... Hetkenen. Tää on keskittynyt nollan. Okei, se tähtö on edelleen tuolla. Hyvä, joo. Kaikki on matkalla sinne. Hetkinen. Niin on, eikö mä tohon, mulla on 5. Mä asun, eikö mä Blue Spacein, niin mä haluin tohon osuus, mä haluisin kustannoitten muroihin. Ei, ylös vaan, kauppaa. Täytyy, täällä voisi tosiaan niitä minipelejä, niin täytyy hänen minipelimestaan mennä, katsoa sitten mitä Mario Party pelataan, niin harjoitellaan nimenomaan niitä minipelejä sitten, hehehe. Wario Daisy! Joo, mä en tiedä, kenellä on varaa tähteä, mutta joo, kaikilla on varaa usein pankin tähteä. Okei, kaikki vastaan Days. Coconut Kong. Okei, meidän pitää osua pyörivään Daisy. Oho, no. Mä haluan zoomaa pyörivään Daisy. Daisy niin. Okei. Se oli ihan paikalla vai kuinka vaan varjo heitti varmaan 3 koukospäkkinä, eikä osunut. Niin mä ymmärrän, se olisi liikkuu, mutta se oli paikallaan siellä. Oh. Oho, sori, varjo. No, mestari sen väistää. Jumalauta. Hyvä varjo, se redeemä sitten. Okei, yli 100. Jos tulee bonusta MAC-rahoista, niin meillä on ihan hyvä paikka siellä. Kolmonen saadaan kauppa, sitten saadaan Lucky Space. Oh, update. Oh, Golden Pipe. Terve! Joo, kiitos. Pomstol hallus. Me kuinka käytän nyt pomppia, kun kerran käytin toisella puolella saarta, niin me ollaan muuten pyritty tällä puolella vaan. Niin. Okei, hyvä. No joo, ihan ok. Saadaan 10. Tässä rahatilanteessa on 10, ettei silleen tunnu missään. Mutta kun juuri tuhlasimme niin paljon rahaa putkeen, niin kultaseen putkeen, niin tuntui kivalta saada osa takaisin. Okei, nyt kaikki saa tähdä. Ei saa toisen, muut saa eka. Jos se nyt tavi olleen kukaan osu tosi, niin se... sinisen vihreisen palikka. Duolin klaavaa, oi joku, no ei. Mut jos joku osuu, niin mä käyn tämän Golden Pipea lähden helvettiin. Että... Se halus varmistaa, se oli 3 päässä, se halus varmistaa, ettei käy mitään hassu. Se olisi ihan Jeesus, se vaihtaisi paikkaa nyt. Mä voisin käyttää 3 pipea, sit mä osasin Boon myös. Ja itse asiassa vaihtaa, okei. Okay. Ja Daisy saa tois tähteen. Se on ehkä vielä tärkeämpää. Ja niin, tää voi kielata. Mun odan.
jos se sen ykköstä pistä tosta. Okei, hyvä. Wow, wow, wow. Voi voi. Lucky space. Okei, eikä nyt sitten Golden Pipel toispuolelle. Saadaan tähti, sitten saadaan vielä pöllittyä massia. Tai siis tähti, jolta jos halutaan. Mutta haluuks mä pölli, se on eri asia. Se maksaa se 50, niin onko se vörtti, kun mulla on kuitenkin se johto. Aika hyvä johto anyway. Oh no, mitäs tässä ABXY? Tää on maailma pari kutosista. Okei. Okay. Näkö toi järkäs vaan? Okei, okay, mene. Okei. Okay. Alas toinen treeni. Tää kun mä oikeas katso? Okei, okay, skip, joo. Kolme tuo, okei. Ap, menis. ei. No, mä treenan silti ennen. Meni vähän pieleen. Mä yritin semmoista kahden käden taktiikkaa, mutta ehkä mä pysyn yhdessä kädessä nyt. Oh, vittu. Olipas huono. Jos Daisy vitetään 3 000 äsken. Oh boy. No voi skippaa, mä haluun kattoo ne. Oh boy. Olis mun voinut vaan jotain sormen pyöritys strätsiä. Herra jeestas, varjo, rauhoitu. 3690. Varjolla on, no joo, mä en sano, että sillä on paljon voittoa, mutta siellä on enemmän kuin muille CPUlla, mutta ei se nyt ehkä paljon silti ole. Alright. Onneksi tässä voi peruuttaa toisin kuin siinä toisessa. Paljon vuoro jäljää? Nyt on vuoro 13, joo. Oh, ja Bowser Space. Ei nyt pitäis mitään hirveen huolestuttavaa olla. Joku Bowser kommunismin ei räjätä mitään. Lose one star voi olla vähän ilkeä. Ja half of your coins, jos tulis pelkästään mun kolikot. Eikä. Uff. Joskus saatiin se. Oh, moi voi. Kyllä sen tiesi, että kun näki sen vaihtoehtoja, niin kyllä sen tiesi, että se sieltä tulee. Ja sit noin vaihtaa paikkaa, tietenkin. No mä pääsen täältä helposti tonne reitille takas, mut. No hetkenä, miksi Daisy on ohi jo? Mä en muista enää. Joo, se meni, okei, joo, ei se mitään hätää. Ei se mitään hätää. Mä voin tosiaan pölli tähden, mutta onko se vörtti? Okei, mä vastaan muut. Oh boy. Do not play using the palm of your hand or other areas with sensitive skin. Oon oikein varoituksen laittanut tähän. Nettiäs.
Tai totta kai en tiesi, mutta voi voi. No niin, mistä toi koputus tuli? Se tuli vissiin tosta pelistä toi. Kun se tömistää maata jaloilla, mä oon mennyt semmonen seinää kataa. Alright, mut mä nyt ignoran ton ohjeistuksen kyllä, mutta... Koska come on. Kylmä pölli, vaikka mietin. No on se pörtti. Kyllä se rahasto taas on ja saa ja... Varjon periaatteessa on kakkosena, mutta jälkärässä tässä tilanteessa ei oikein niin suurta merkitystä ole millään. Otetaan sitten varjon tai vaikka randomkin. Mitä randomi, koska ei siellä oikein tunnu mitään väliä. Voi voi. You got a star. Jau, edelleen mulla on se Max Coins tähti. Ja toi tähti voittaa paikkaa. Okei. Okay. Eli ei mennäkään sinne sitten. Warp-blokki. Älä nyt varjo vaida munkaan ainakaan. Aha. Alright. Ja miss, mä rupin katsoa millä ruudulla mä oon, onko mitään chanssiä, että mä saisin vaadittu ton paikka. Mikäs tää, Marble 2 peli. Eli, ei saa katsoa samaa suuntaan kuin toi. Come on, pojat! Ei! Okei. Okay. Täällä on juhlat meneillään. Joo, Spikeli, morjesta. Täällä on pienet bailut. Bailut menos. Tuli vihdoin hommattu tää peli. Himoitellut jo pitkään. Katsotaas nyt. Katsotaas vähän tilanne. Tuotsas Golden Pipe, mutta se mulla on varaa just siihen eikä yhtään enempää. Mut mä voisin periaatteessa mennä sen suuntaan, ottaa sen, toivoa toi vaihtaa paikkaa. Voitan pari minipeliä, siinä on paljon toivomisen varaa. tai mä voin lähteä vaan tonne. Tuompikin maksaa jo. Se on 10 vissi. Et mä melkein tässä kohtaa mieluummin se Golden Pipe. Jep. Okei. Okay. Itse asiassa kurkataas. Mulla 4 kertaa vielä. Elikkä. 1, 2, 3, se olisi lucky space. Eli. Ei ole mitään iloa sinänsä.
Näin ylöspäin vaan, katsotaan kuinka käy. Laittaa sun Bowser Spaceen, mutta toisaalta joku Bowser Kommunismi voisi olla tähän väliin hyvä. Itse asiassa tänä uudella sit, oh, nice. Näkee taas kristallin kirkkaasti, mahtava, mahtava homma. Mahtava juttu. Yes, Bowser Revolution, kiitos. Lose one star. Come on. Ah, oh, yes! Paras mahdollinen mun tilanteessa, koska tuhlasin kaikki rahani aikaisemmin. Varjon satan. Varjon vappu satan. Huhu. Mitä? Okei, meillä on 70. Nyt no on helposti parasen golden pipe ensinnäkin. Ja varaa käyttääkin se. Ja varaa tähtikin. Ja joten se varjon varblokki, mikä vaikuttaa aika vähän huonolta, niin se päättyi hyvin. Päättyi hyvin loppujen lopuksi. Kiitos Bowserille. Oo. No, piti zoomaa Yoshi, mutta en ehtinyt. Hardilla. Tai voi eka pelailu, niin aloitin hardilla. En viittynyt mesteri ottaa ekan peli. Aha. Tietenkin sä pöllit murra aina kun mä ensin pöllin. Vittu ei saanu. Rosalina tietenkin. Luigi on ditchattu. Koska vaihtoehtona on Rosalina. Tuplakoinsit. Okei. Okay. Tytöt vastaan pojat. Skypilots. Okei, okay, Steer. Hetkinen, onko mä Rear vai Front? Mä oon Reari. Okei. Okay. Flappy Wings, okei. Okei. Mä rupeen kakkosta. Niin, Daisy. Älä kännis. Miten mä sain tommosen bauer? Okei, okay. Mihin Daisy sä ohjaat? Okei, okay, hyvä. Nousu tykki. Hyvä, Daisy. Okei, no ole enemmän ongelmia, ei mitään hätää edes. Mä lausun silti siihen. Oh no. Mä ei silti mitään hätää, mutta. Jei. Kieltopelävänä Rosalinalla, niin itse otan sitten Valuikin, aivan. Joo. Noni, mulla samat massit Daisyn kanssa. Viis vuoro jälleen. First place Rosalina, second Daisy, Wario, Donkey Kong. Aha, tää on meidän ammattilainen. Okei, okay. Ne puhuu nopeasti. Okei, okay. Donkey Kong on ammattilaisen arvaus. Super Warblock, siinä olisi valita vai? Joo. Oh boy. Mä tykkään kun Bowser vaan tuijottaa tuolla. Ja kunno. Paasaa sormi siinä. Mm.
Joo, duelit ja... Let's go! Alright, eli... Play on tosta vaan... Play on heittää ykkönen, mennään sinne blogille. Okei. Kympi sitten samat koli, tai samat nopat. Okei. Voisin tosiaan ostaa sen golden blockin. Golden pipein. Tai sit mä voisin ostaa sen... Millä saa valita paikan. Siis sen customized blocki. Ja vaihtaa Bowserin paikkaa, koska noin kaikki muut on tuolla. Mut sit siinä on se, että Donkey Kong pystyy vaihtamaan mun kanssa spottia. niin. Koska se saa valita, kenen kanssa se vaihtaa sinne. Muuten se voisikin olla play, vaihtaa. GG, easy. Finish. Winner. Easy, yep. Periaatteessa kumpi vaan... Tää on golden pipe nyt silti. Ja mihin mä osun, mä en tiedä, sitä voin ottaa huomioon. Tässä on vuoroaika kuitenkin, se voi vaihtaa vielä paikkaa muutenkin. Toi ei maakata juuri mihinkään. Kiitos hostas, pikeli. Okei, ykkönen, okei. Super warp-blokki. Daisinkaan. Hetkenen, eikö Daisy... Eikö niin se on... Tää oli tähden tällä puolella. Aivan, joo, kyllä. Ihan play. Ihan kyllä play. Donge on kiri, itseasiassa tällä verolla. Ja nyt on 4, 2, 1, 2. Ohta varmaan ensi kuussa sen 51 World War Games. Okei, okay, nice. Ja Event Space, yes, kyllä Donkey Kong. Kyllä Donkey Kong. Tätä mä vähän just toivon, että meillä on kokonainen vuoro aikaa. Eli hyvä, ettei ottanut sitä customized-blokkia. 51 World War Games, se on kyllä hauska. Hauska peli kyllä. Jaha, hidden blokki. Okei, eikä Barjokin kiri. 4-2-2-2. Daisy! Nyt ei mitään ykkös, kiitos. Hetkinen, voi pölliä tähden. Se pöllii tähden, joten nyt on 3-3. Toki mä saan tästä tähden anyway, mutta silti voi persi. Itseasiassa... Noilla on kaikilla varaa pölli. Bowser, ei Donkey Kong ei ole tällä hetkellä, mutta se puutuu kaksi kolikkoa. Että tässä voi pahimmillaan käydä niin, että kaikki vaan pölliä multa vuorotellen tähden. Ja Spikeli, sinä senkin, jinksaaja. Tunne kun tähti voittaa paikkaa heti, kun oot vieressä. Okei, no se vaihtoi toisen kerran tämän samalla vuorolla, mutta silti. No, meillä on golden pipe sen puolella.
Mut toisaalta toisella puolella, ei, mut jos mä ostan tähän, niin no joo, ihan sama. Okei, mikäs tää on? Niin tää on vaan aika juttu, okei. Okay. Ja jump ja punch ja, okei. Okay. Se on sama reperi, se on osa sitä joo. Ja meillä on vahva juttu koko ajan, mut nyt alkaa näyttää viimeiset vuorot aika pahalta. Ui, Rosalina jump kikko aika. Oi, mä en nyt katso numeroa, mä vaan potkisin. Tuossa on käydä hassu, mä löin varjoa, mä otin vähän takaisin. Rekoilin siitä ja lensin taaksepäin, mun takan aukesi just luukku. Mut ei nyt onneksi käynyt mitenkään hassua, mutta ois voinut. Mitäs joo, mulla on varaa pölliä vielä tähti, jos mä nyt vaihdan. Mut sit mä tiedän, että noi pölli kuitenkin uudestaan mulle tähden. Joo, koska... Ei, onneksi tässä voi peruttaa. Joo, pakko se on käyttävä. Mut se vaan mä tiedän, ne vaan pöllii muut se uudestaan. Niin. No itse asiassa ei tälläkään Donkey Kongilla ei oo varaa. Daisylle ei oo varaa. Varjolla on varaa. Ja. No Donkey Kong on ainoa mikä on matkalla siellä tällä vuorolla. Eli se ei saada rahaa. Varjo. Se saattaa päästä, mutta... Viimeistään ensi vuoro se menee siihen. Mut sit mulla on ainakin... Pieni tähtijohto, mutta jos mä ostan se... Tai jos mä pöllin tähän... Mulla on 4, sit varjo pöllii multa 1. Sit... Mulla on 3, silloin 3, Daisylle on 3, mut mulla on vähiten rahaa silloin. Paitsi jos... Niin, mulla on vähiten rahaa, jos mä pöllin eka. Eikö mä saan tästä eka tän tähden, sit mä pöllin sen, ei mitään, mä taas unohdin sen tähden kokonaan. Ykkönen, okei. Okay. Se on just sitä, että osat voi vaihtua radikaalisen, vaikka olisi vain pari kierrosta jäljellä, jep. Joo, tästä viimeinen 5 vikakierrosta, mikä tässä nyt on, niin on tapahtunut suuria muutoksia tässä. Ja lopun bonus tähän, että voi viimeistään kusta, jep. Toki minipelitähti on, ja max niinku rahatähti on, jos niitä vaan tulee. Ja Bowser voi muuttaa vaikka mitä taas. Moi, nyt sinä oli joomane. Moikka, mä oon vanen. Oh, tärisevä Donkey Kong. Lose one star, okei. Okay. No, Donkey Kong menettää sen. Se ei muuta juuri mitään. Se ei ollut tällä hetkellä yksi uhista. Joo, mutta Manne tosiaan ostin. Tänään tuli postissa. Tuli vihdoin hommattu tää. Joo, classic tähdet. Joo, mä en edes tiedä mitä mä valitsin siellä, mutta mä menin oletuksilla vaan. Et mä en tiedä, onko tässä kaikki vai klassikit. Missin kaikki? Kaikki vastaan DK. Joo, kaikki mahdollisesti, jep. Ja rahaa kaikille. Okei. Pitäis verran Animal Crossing saarelle vielä tänään. Onko siellä mitään eventtejä päällä? Kivaa minipelit, joo. Nää on ihan hyvin. Hyviä pelejä, mitä tähän mennessä tänne on tullut vasta. Hyvin valikoituja pelejä.
No right, nyt on kyllä sen verran massin, tää ainakin pöllitää. Vaikka olisin pöllinyt varmaan joku tapauksessa, mutta... Noho, hakkonen. No se riit... Oo, dueli. Ei itse niin, ei riitäkään tosiaan. No, dueli. Se itse asiassa... Jes! Varjo on... No itse asiassa on Daisylkin taas rahaa, mutta... Ei. No. Tuo mä en tiedä yhtään, että millaisia duel-minipelejä tässä mahtaa olla. Ja ne voi pahimmillaan RNG-täkin. Mutta come on, kyllä nyt ollaan sen verran pelimiehi. Tää voi kustaa mut täysin, mut hei. Showmies on showmies, hei. Kyllä te tiedätte, kyllä te tiedätte. Tää voi virhe. Kuitenkin tulee kyllä täysin RNG-peli. Okei, nyt mä voisin oikeesti opetella. Okei, tää ei oo RNG sitä, hei. Au. Tässä ei vaan saa sua asteroidin. Tässä oli vissiin sitten mitään oikein tiloa niin mennä tonne eteen, kunhan keskittyy väistelemiseen. Au. En niinku, tässä ei pääse nopeampaa, jos puskee tonne eteen. Tämä on pari kutosta. Kunhan keskittyy väistelyyn. Tyns, jep. Nyt varjo tuolla hovuttaa. Paina startti. Joo, varjo. Rauhoitu. Au. Oh boy. Mä haluun treenaa lisää. Oh no, vaikka te... Ei, varjo voitti treeni, mutta... Okei. Okay. Tässä uusiksi. No joo. Showmies ja treenaa vaan puoleksi tuntia. Ehkä mennään vaan testaamaan. Toivottavasti varjo osuu niinku yhteen kiveen, mei yhteen. Ai vittu! Se oli siinä. Millä vitu varjo tuolta meni? Okei, varjo osuu yhteen kanssa. Eli... Se oli voitto? Okei, hyvä. Koska varjo vaan tainnut tulla lopussa sen eteen. Huh! Siinä olisi voinut käydä hassusta. Mutta ei toi tosiaan merkka mitään nyt. Donkey Kong pöllii mut tähden. Ja se pöllii muuta tähden. Me ollaan tasois... Niinku tähdistasois varjoja Daisyn kanssa. Mulla on entä rahaa tai johan sen takia, mut... Sit seuraavaks tulee joku Daisy tonne. Toki mäkin pääsen tässä välissä pöllimään tähden. Itseasiassa... Oli se rajoitu, kuinka mä voit pölliä niitä. Kai se oli. Joku kerran. Ja Event Space Donkey Kong! Ei! Ei! Ei, Donkey Kong! Ei! No ainakaan varjo... Ei, totta kai se voi pölliä, mutta... nyt... Donkey Kong! Nyt toi pölliä mut tähden. Ei pölli. Eikö siellä ole rahaa? Niin kuin mä pöllisin sinne sen rahaa. Joku vuorot alkaa käymään vähin ja mun pitää mennä Bowserin ohi tässä välissä. Tai no se nyt ei mitään väliä. Se on vaan toi, se antaa mulle jonkun tuubin, mihin maksaa parikymppiä, se ei silleen muuta mitään. Mun kun vuorot ei riitä. Mut toisaalta vuorot ei riitä, ei kyllä Daisykään. Tää voi. Tietenkin. Mitäs? Se meni ainakin, mutta se pääsee bullua nyt ton ansiosta. Voi vittu, se pääsee bullua ton ansiosta. Ja pörlii mut tähden, eiks vaan? Jep.
No bonustähdet on edelleen, mutta voi vittu. Millä taas saatanan todennäköisyydellä joka ikinen warblokki osuu muuhun? Okei, se Donkey Kong oli... Se oli toi... Et se oli valikoida. Mut silti, come on! Come on! Ja vielä yksi vuoro, ja Daisy voi saada tuolta vielä yhden tähden. Mä tiedän, että mäkin voin saada, kun mä oon tässä, mutta... Ei, niin joo, mä en lähetä tällä vuorolla. Pöllimään mä ainakaan enää en pääse. Voi vittu. Voi ihan vittu. Tässä tää toimii, kato Mario Party 2. Okei. Uppa, oikein peruutin piikkeihin. Nää tytti taisi saa rinksää sen keskellä. Vittu, mä olin ihan linjassa hyvä. Mario Party on semmonen peli, mihin niin väkisin vielä rakkausuuden, vaikka kuinka tykkäis sitä, niin pistää pihamaista. Jep, jep. Noi tilanteet just, mitä nyt äsken oli. Viimeinen vuoro. Okei. En mä oikein voi mitään tehdä. Buulle mä en voi päästä. Ja... Bowserin... Aina mikä on aina niinku positiivinen asia mitä voi käydä, niin... Mä asun tohon, ettei Daisy saa sitä. Millään muulla ei oikeastaan väliä tässä kohtaa. Voi vitu Donkey Kong kyllä kusi tossa lopussa, mutta ihan täysin. Ah. Bonustähdet joo edelleen. Mä aika varma, että jos tulee minipelitähti ja rahatähti, niin ne on mun. Mutta siellä voi tulla ihan muutakin. Joku Daisyn Daisy-tähti, en minä tiedä. Kesäkuussa tulee Switchille Fall Guys 21.1. Joo. Fall Guys, ja sit tulee free to play samalla vissiin, mitä mä ymmärsin, ja crossplay ja cross progress, mutta se voi olla ihan siisti juttu. Oh. Voi Donkey Kong ja Daisy. Nyt se vetääkö kympin, yhden tarvii ysin vaan, okei hyvä, ei saanut sentä. Ja mä koska free to play, niin voisiko olla Switchillä? Joo. Joku sitä voisi taas innostua pelaa se parin päivän verran, mitä sitä aikaisemmin on innostunut pelaamaan. Tilt to Speed. En on parin KK:sta pelon pleikkarilla, joo, juhannusviikolla, joo. No mä silloin julkaisuviikolla ja sitten tokan kerran pelaan silloin, kun tuli Jungle Book sinne. Se oli Disney-viikon aikoihin. Eipä sitä muuta tullut pelattu, vaikka ihan hauska peli se kun on, ei sen puolella. Oh, mä käytin tätä väärin, okei. Okay. Vittu. Okei, okay. Mä pääs maaliin. Okei! Okay. Ai. No, Daisy voitti. Ja kyllä minipelitähti pitäisi olla mulla joka tapauksessa. Voi vitun Donkey Kong silti. Okei, okay. Shopping bonus. En tiedä yhtään. Kyllä mä nyt jonkin verran shoppailen, mutta...
Okei, hyvä. Okei. Ja Days, voi vittu. Voi vittu. Okei, okay, come on. En tiedä kyllä. Musta on No mä kävin kans pari kertaa. Musta on DK. No ihan sama, katsota. Okei, okay, ja sit. Ja Daisy! Ei sentään. Okei. Okay. Mä menin jo sekaisin laskuissa. Mä menin tasoihin Daisyn kanssa. Ehkä sit mä voitan rahoilla. Vop. No. Ei ku ei. Mä en osannut laskea. Ei kun niin, se sai, niin kun senkin sais. Niin joo, siellä oli neljä. Joo. Voi vitu Daisy. Vitu DK mä vihaan enemmän tossa. DK aiheutti tän. Ah. Sinä. Daisy simppi. Anyway. It's my pleasure to announce that Daisy has taken first place. You moved here, there and everywhere. That's what I call playing smart. Second place. That was an amazing effort. Vittu. Amazing effort. High standard toadi. It looks like you won more minigames. Niin. Ja et vittu bonusta siitä antaa. Niin. Those are some super sharp skills. Niin. Voi kun siitä olisi saanut jonkun kiinteän palkinnon toad. Can you believe that effort? Voi varjo. You stopped on more blue spaces than anyone. Those coins are handy, huh? Ja mä pörlisin kaikki semmoset. Sieltä tuli Shopping Star ja sen sain minä ja Daisy. Ja sit tuli toi Bowser, minkä sain mä. Ja Donkey Kong comes in fourth. A solid effort all around. You switch around the stars locations like it was nobody's business. Niin. Your rivals were so confused. No, furious ehkä olisi oikein sana. Voi saakeli. Donkey Kong, siis Donkey Kong pelasi tän niinku Daisyn pinkki ihan täysin. Anybody could have won that one. What a wild ride. Without further ado, let's check the final results. Okei, kyllä se Daisyn se warblocki siinä kans vaikutti. Olisiko Spaceland? Ei, se on kuule Uniland seuraavaksi. Slumberland seuraavaksi. Katsotaas. Voi. Niin ja Max Kolikokin olisi voinut kiva. Daisy maksoi salaa banaaneja, joo. Niin kuin suurimmassa osasta. Okei, toi on jaettu. Niin, toki on jaettu tommonen tähti siellä. On varjoakin noita tähtiä tuolla kyllä. Missä on mun sticker star? Eniten tarroja. AIin kanssa varjoakin. Ja niinku toskin... 8. 8 niinku stars collectedia. Aha, tässä on levelisysteemi. Voi joku. New card designs. Finish in second place after 20 turns, okei. Okay? Okei. Okay. Star thief. Coin finder. Niin tässä on titlejä aivan. Titlejuttuja. Pelasin just viime viikolla, on nyt level 97 tai jotain sillä. Kyllä ei tee mitään leveli, on se vissiin unlockkaa just kauppaa, eli se juttu se muut. Ainakin tosta sain sen kuva. God tyylinen calling card, joo. Ah.
Aha, okei, okay, täältä näkee statistiikka. Mario Party mukaan niinku suurimmassa suosikin. Mä olen vaan rämmyry A-nappi. Koska... No yleensä kaikki se on kakkonen yleensä suurimmassa suosikki. Kutonen kanska sitten, se on aika alhaalla. Mun mielestä kutonenkin on semmonen niinku mitä... Paukse 7. Mun mielestä... Mä olen miettinyt, että kutoista moni tykkäs kans. Tai 7. En mä jommikumpa. Nää on semmonen fan favorite kakkosen ohella. Mä veikkaan, että tää Mario Party 1 on täällä, no oikeesti vaan rämmenny A-nappi, kun niitä on kyselty. Horrorland. Joo. Mushroom mix up. Joo, make sense. Pizza. Miten Mario Party 10 on? No sekin on kyllä kieltämättä. Sekin on kieltämättä aika. Ja toki. Prosentteja kun... No joo, no 11%. Toki on melkein parikymmentä prosenttia toi ykkönen, mutta sen jälkeen sen mä ymmärrän. Kymppi kieltämättä. No en mä tee, en oo pelannut ehkä muita aikaisemmin. Joku muksu, mikä ei pelaa mitään muuta kuin Mario Party 10 ja Switchin Mario Party entuudestaan. Valinnut sieltä se. Raju lapsuus. Mä en oo dissa, siis kaikki dissain kymppi, kun siinä ollaan autossa, eikä... Mä en halua dissaa sitä, kun mä en oo sitä pelannut. Okei, okay, oi tää näkee näitä muikin tarroja. Mä en tykkää tästä kuvasta. Ui, tää on hyvä varjokuva. Hmm. Täällä on itseasiassa hyvä, että joku... Mä katson kuitenkin vaan Rosalinaa, mutta... Meillä on kiva troll. Tää voisi olla online sekäärystöä. Joo, toi Yoshitara oli puheena hetkiä. No sitäkin kyllä on aika... Plus toi kuva. Tääkin voisi olla kääristää ihan ton... Toki niitä ei voi spämmit tommottia siinä online. Joo, Dekon ilme. Moi. Me on vähän tämmönen kissamainen. Mä oon kans kivoja. Okei. Nyt näitä voi vaihtaa vaan. Voi ottaa klassikki, jos haluu. No joo, moderni on ihan jees kyllä kans. Harmi, ettei se ole pelattava tässä niin silloin cameo rooli Woody Woodsis. Joo. Tässä on jo vähän kastia pientä, mutta mä luulen, että se on haettu just vähän enemmän niin just näiden klassisten Mario Partyn tunnelmaa pitämällä enemmän näissä niinku päähahmoissa se. On kaikki nämä
pokehaa, mutta myös pari tommos uudempaa. Mut ei kuitenkaan mitään koopia ja tommosia, niin mä luulen, että silloin olisi haettu niiden vanhojen pelien tunnelma. Pelasin aina Montilla Super Mario Partyssa, koska se ei ole usein pelattavana. Niin, juu, aivan. Olikin jotain uutta. Tää on niin tarve ostaa ihan makea. Okay. Joo, mä ajattelin, että tulee kun leveli mukaan tätä nyt. Mä voin ihan ostaa. Onks niitä... Mä olisin kuulla ne etukäteen. But why? You wouldn't. Cut it out. Oh, se on tähän sieltä. Retro. Ei kun nimenomaan stickerista. Musiikkiakin voi ostaa. Mihin nää niinku menee? Voi niinku valikoida näitäkin ihan niinku mihin tahansa kenttiin. Onpas auto. Okei. Okay. Voin nostaa Luikin Mario Wiki-sivun. En mä halu. Mä haluan stickereitä. TikTok. Datahan, niin voi kuunnella siellä, mutta mun pitäisi itse ostaa ne. Kun mä haluaisin etukäteen kuunnella niitä. En mä tiedä, mitä mä ostan. Sitä mä tarkoitan. Tässä ei rosteri niin paljon vaikuta, kun Super Mario Parissa kaikilla on oma noppansa, joo. Tässä on ulkonne vaikuttava, joo. All me. You got this. Mä tykkään tosta blooperista. No. On tonkin. Ei tässä meillä ole varaa... Toi yksi oli vaan kallis, nää muut on aika halpoja. No nyt oikein kallis, no. No saan silti kaikki, hei. Mario Party olisi sopiva alussa DLC, niin sitä ne, siinä Switchin, tai siinä, mä kutsun sitä kovin Switchin peli, tääkin on Switchin peli, mutta Kovin ne halus, tai siis Kovin puhutti, että Super Mario Party niitä DLC kävisi niin järkeen, koska siinä ei ole mitään kontenttia, tai niinku kenttelijä, vaan kyllä siinä oli kontenttia.
No nyt se alkoi appaamaan. Se hukkasi hetkeksi. Se yhtäkkiä, en mä tiedä, sieltä tuli tossa jossain vaiheessa takaisin. Meiri tuli johtajalla takaisinkin ja ei lähtenyt kaappaamaan. Nyt se alkoi taas toimimaan. Mutta olipas outo. No, anyway. Hei hei.